Tultiin vähän kotimaisemissa, syntymäkotimaisemissa. Täällä on vähän maatila. Tuolla on pellot niin pitkälle kuin mettää näkyy. Ja sitten tonne järvelle saakka ja tästä ympäriinsä. Tuolla on sitten noi talot. Nyt varmaan tuuli taas häiritsee. Tulee katsomaan kaikkia. Jos sattuis toi. Oliko se kaksirivinen tuo perunaristotuskone? Jos se on siellä ihana säilynyt, kun tuolla on romahtanut, niin kysytään, että josko ne myis meille sen. Täällä tosiaan tullut naperona juostua. Tää liikuntaa sai, kun aina kävellen tuli joka paikka. Siellä on kurkia joo. Ei tarvitse näkyä kameralla. Ne on lähtenyt nyt just nousuun. Niin ne lähtee nousuun. Täällä on hyvä vire. Tässä ei tuuli enää. Tuiverakka. Mitä jos mä katsoin? Siinä on joku parikymmentä lintua. Niin. On tää maalaismaisema sitten niin hieno kuin... Ihana. Nyt ne on noin lähellä jo. Tää linnunlaulu, tää on niin erilaista tällä niinku... Hei, ne tulee ihan tuolla. Säveltä käynyt vähän se. Piuhuna kuuluu siivistä. Kuuleks? Ei. Etkö? Joo, tässähän tää on. Mä nyt katon nyt. Joo, tää on kyllä ihan romahtanut tällä. Tää on nyt ollut. Tässä on puimakone ja... Aika monta vuottakin ollut jo romahtaneena. Silloin tää oli vielä pystys, kun mä rupesin sun kanssa olemaan. Niin, siinä on toi vanha puimakonekin näkyy tuolla takana. Mä käyn vähän katsomassa. Kettuja siellä. Kettuja siellä. Ne kolme ketun poikasta. No, ne lähti sitten jo. Joo, eipä sinne päässytkään sitten. Siellä oli niin pahannekasta. Tuolla on sitten vielä paljon peltoja. Siellä oli ne kurjekin ja pari peuraakin siellä köpötteli. Ja lokkeja kauhean. Joo. Tämä on siis minun kotimaisemaa. Täällä oli lehmiä. Ja... Olisiko sama, katso mutta, maalaismaisemaa ja ymmärrä. Mutta tämä pelto oli silloin vielä, kun oli karja oli se pääasiallinen. Niin tämä... Täällä pelto on heinä, se epätty on tältä alueelta. Se kuva? Niin, se oli valtava tämä alue tässä. Ja silloin ihan käsivoimin, hevosvoimin. Patoja heinä. Niin, silmän kantamattomia. Ihan älytön. Nyt heinäseipäitä oli joka paikassa miljoonia. Ihan varmasti. Että kun se oli niinku, jonkun verran oli tietysti viljaakin, mutta suurin osa oli sitä... Karjataloutta. Pikkuhiljaa siinä tietysti muuttui, että tuli sitten karja lähti pois ja sitten tuli kanoja ja yhdessä vaiheessa oli kaneja, oli jokunen sata ja lihakaneja ja se kannatti vaan muutaman vuoden ja sitten tulikin kanat, kuutisen sata kappaletta ja
sitten tota sitten pellot menikin kaikki viljalle ja sitten tuli metsätalouskin mukaan ja on edelleenkin. Tehän muuta mä muistaisin. Ei muuta. Mitään muuta ei niinku viljelty paitsi kuin sitten omiksi tarpeiksi. Perunaa ja porkkanaa ja ernettä ja kaiken näköistä. Ne meni ihan omaa poskeen. Ja tuossa vieressä naapuri sitten rupesi. Se oli juurikkaa viljelijä ja sitten siellä oli suurkanala. Se 7-8000 kanaa ja siellä on edelleenkin, mutta se on kai muuttanut vähän sitä muotoa. En mä tiedä minkälainen nykyään. Joo, tää oli semmonen romunkeröpaikka tässä ja on vieläkin. Ja tässäkin kiveä on tässä pellossa. On niitä. Nääkin kivet on tänne kaikki kerätty, niin ei oo kyllä ihan miesvoimin enää siirtynyt. Tässä on joku tutun näköinen vehje tässä. Tämmösiä saarekkeita sitten, mihin on kerätty aina kiviä. Muistan, no näitä edelleenkin vaan täältä nousee aina. Nykyään on koneella, millä sitten jo kerätään kivet pois. Mehän mentiin silleen, että meiltä oli iso porukka. Yksi ajoi raktoria ja kärry perässä ja muut käveli vieressä ja heitteli kiviä sitten lavalle. Siinä oli kanssa savottaa, kun sitä tehtiin välillä. Ja välillä juostiin lehmiä tai sonnia tai vasikoiden perässä, kun oli karannut. Paskakasa astuttiin läts. Että tää linnunlaulu täällä on niin taas erilaista. Missään ei näy mitään, mutta... Joo. Ihana tää, kun nää laulaa. Niin se on täällä niin erilaista kuin... Oh. Ei kaupungissa kuule näitä ääniä. Ei. No nyt kun täällä on vähän tuulee, niin se vielä vähän pois sitten. Mutta... Noin. Sitten tässä on, kun mä puhun kotiverstaasta, niin tuossa on se kotiversta. Siihen ei mahdu muuta kuin yksi auto kerrallaan. Ja toinen sitten näkyy kaikki. Mennään nyt katsomaan sitten rantaa vielä. Missä tuli kans molskittua. Tuossa tuo talo kun on, niin siinä oli mun... Siihen mun piti rakentaa talo ensin, mutta... En sitten rakentanutkaan. Täällä on sitten niin sanottu kylän yhteinen ranta. Täällä sitä tullaan taas sitten varmaan juhannuksena, jos ilma sallii, niin katsomaan Merven kokkoa. Onko siellä kokko olemassa? Onko sinne kerätty? Kyllä kai. Ei siellä muuten ole. Mutta tuo on siinä vähän, on, kato, tonne on kerätty tonne. Ne tuo sitten kaikki siihen yhdellä kertaa. Joo, täällä sitä kanssa tuli vietettyä päivä, jos toinenkin. Venneitähän tästä menee aina ohi tämän tästä. Silleen vähän niin kuin toi, mihinkä piti rakentaa, niin sitten aina tätä veneliikettä paljon. Tämä on siis Vanajavettä. Hämeenlinnasta Tampereelle kulkuyhteys. Noin, sitten ihan toisenlaista maisemaa. Eli nyt tullaan tota noin niin tämä Vanajaveden äärellä. Tähän tulee tie, mutta tätä ei alun perin koskaan ollutkaan. Tähän on tehty tämä tie. Eli tämä on saari. Tässä on tämmöinen pieni järvialue. Tästä on tullut kuule veneelläkin soudettua ja menty tämän siltarummun alitse. Oikeesti? Joo, silloin se ei tälleen keväällä vielä mahtunut, mutta sitten kun vesi laski, niin, sit niin. Pääsi soutuveneellä sitä rummun lävitte. Ootte te kanssa sanoa. Niin tämä on
niin kuin saari. Täällä on muutamia vakituisia. Siis saaren rauha. Oliko täällä 2 vai 3 vakituista asukasta ja lopulta tuon kesämä? Niin kuin myös ympärivuotia. Niin. Joo. No tässä voi sanoa, että tämä on oikein tihumetta. Tämä on aika tiheä. Kyllähän siitä saisi siistiin. Siellä ei siistiin. Taas voi pohjalla enää mitään, kun se neulaset. Siinä luki, että suosi saaren rauhaa, mutta onneksi tämä nyt ei kauheasti ihan kamalasti pidä möykkää. Ei vai. Niin jos painaa kaasun pohjaan. Mm. Tämä on suojeltu alue tässä. Tämä on kyllä hieno paikka ja vakituisellekin asunnolle. Kalliita mökkää. Kävin täällä pienenä, no niin kamalan pieni ollut, mutta sanotaan nyt semmonen, oli tietysti koulussa jo ja osasin jo ruohoa leikata, niin kävin aina ruohoa leikkaamaan, saan siitä sitten vähän karkkirahaa. Ja... kyllä jos rahaa olisi, niin täältä voisi ostaa, jos joku myys. Tossa on varmaan no, tuota päädystä. Tuolta päädystä olisi se hienoin paikka. Siellä on tosi se pääty, kun se on molemmin puolin saarta sitten se. Se on tosi upea. Niin, saarikeikka on heitetty ja tässä on sitten toinen hieno paikka, tämä hieno tie, koivukuja. Tästä tuli paljon polkupyörän kanssa mentyä ja Turvalan ties kuinka monta kertaa, eikä koskaan sattunut. Haluatko sä tämän tilanteen? Ei, kymmenestä. Tämmöistä maalaismaisemaa. Voi kakkaveri on tossa. Voi kakkaveri.